Hyvää iltaa, hyvät katsojat. On kolme miestä meren saarella planetaariossa. Ympärillämme on marraskuun 13. päivän ilta ja yö. Ympärillämme huokailee raskaasti Suomenlahti. Kanssani täällä studiossa ovat mystistä iltaa viettämässä kirkkoherra Voitto Viro ja Helsingin yliopiston teoreettisen filosofian dosentti S. Albert Kivinen. He ovat molemmat keskimääräistä paremmin perehtyneet rajatiedon ilmiöihin ja mystisiin asioihin. Mystiikka kiehtoo näinä aikoina ihmisiä. Turun yliopiston kansleri professori Kaarlo Hartiola tänä syksynä pitämässään eroajaisesitelmässään sanoi, että tämän päivän tietoyhteiskunta kasaa tietoa tiedon päälle yksityiseen ihmiseen niin paljon, että hän ahdistuu ja hän kokee halua palata takaisin alkulähteelleen, missä suuri mystikos salaisuuksiin vihitty selittää kaiken. Kirkkoherra Voitto Viro, mikä teitä kiinnostaa mystisissä ilmiöissä? Itse asiassa ei varmasti voi olla pappia, joka ei tajuaisi sitä, että Raamattu on täynnänsä mystiikkaa, vaikka tietysti tuo sana pitäisi selittää, että mitä sillä tarkoitetaan, niin kuin kaikkikin sanat. Mutta sen lisäksi tässä vuosikymmenten varrella on tullut havainneeksi, että ei olekaan olemassa yhtään mitään muuta kuin mystiikkaa. Kaikki on ihmettä. Tohtori Kivinen, mikä on saanut teidät kiinnostumaan mystiikasta? En minä ole oikeastaan kiinnostunut mystiikasta. Minä käyttäisin sanaa mystiikka niin, että se tarkoittaa jonkinlaista uskonnollista pyrkimystä Jumalan yhteyteen, että sanoisin, että minä olen kiinnostunut näköjään paranormaaleista ilmiöistä. Eräs kaikkien tuntema laji paranormaaleja ilmiöitä, mystisiä ilmiöitä, selittämättömiä ilmiöitä ovat ufot. Lentävät esineet, joita ei ole voitu varmasti tunnistaa. Ufoista ei voi puhua puhumatta samalla ilmavoimista. Sillähän on nimittäin asetuksen mukainen velvollisuus valvoa maamme ilmatilaa, ja sillä on myöskin meidän veronmaksajien varoin kustannetut miljardeja markkoja maksaneet välineet siihen. Mikä on ilmavoimien näkemys ufoista? Suomen ilmakehässä ei ilmavoimilla ole yhtään konkreettista kokemusta tai havaintoa ufosta. Teillä on kuitenkin jonkin asteisia näköhavaintoja ufoista. Meille tulee ehkä noin 30 keskimäärin vuodessa ilmoituksia valoilmiöistä ja muista erikoisilmiöistä. Niitä tulee lentäjiltä, erilaisilta valvontaelimiltä ja aivan tavallisilta kansalaisilta eri puolilta Suomea. Teillä on myöskin joitakin tutkahavaintoja esineistä, joita ei ole voitu tunnistaa. Kyllä, joitakin tapauksia on, jolloin on todettu tutkamaali ja joissakin tapauksissa siihen liittynyt tunnistuslento ei ole havainnut mitään varsinaista esimerkiksi lentokonekohdetta. Huhtikuussa 1969 useat henkilöt Porin lentokentällä näkivät taivaalla 7 loistavaa palloa. Ilmassa sattui olemaan myös suihkuhävittäjä harjoituslennolla. Laivueen komentaja yritti radiolla opastaa hävittäjää tunnistamaan kirkkaita esineitä. Koneen lähestyessä pallot näyttivät liikehtivän sitä vastaan, ohittivat hävittäjän ja katosivat suurella nopeudella pohjoiseen. Lentokone ei saavuttanut niitä. Samalla hetkellä Vaasan lennonjohto ilmoitti näkevänsä pallot, siis parisataa kilometriä pohjoisempana. Eversti Nikunen, mitä sanotte tästä havainnosta? Tällainen todella sattui tuona kuvattuna ajankohtana. Ja havaitsijajoukko oli harjaantuneita, koulutettuja ohjaajia, joten tässä mielessä voi sanoa, että paras mahdollinen tarkkailijaryhmä oli käytettävissä tällä ilmiöllä. Se, että se näkyi yhtä aikaa sekä Porissa että Vaasassa, toisaalta viittaisi valoilmiöön, joka on tapahtunut hyvin kaukana meidän alueeltamme. Tämä selittää sen, että tunnistustehtävään suunnatulla fukakoneella ei ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia tavoittaa.
kyseisiä kappaleita. Toisaalta taas sitten tämä lukumäärä ja liikesuunta tai liikkeen kuvaus hieman sotivat tätä vastaan. Asiaa tutkittiin aikanaan, mutta mitään selvää konkreettista syytä tai ratkaisua siihen ei saatu. Tutkalla ei tässäkään tapauksessa ollut havaintoja kyseisestä ilmiöstä, joten siinä ilmeisesti on UFO ollut sanan parhaassa merkityksessä. Päätoimittaja Tapani Kuningas julkaisee lehteä, joka muun muassa raportoi UFO-ilmiöistä. Mikä on teidän käsityksenne, päätoimittaja Kuningas, tästä ilmavoimien näkemyksestä UFOsta? Kovin suurta eroa näillä kahdella käsityksellä ei välttämättä ole, mutta käsitykseni mukaan kuitenkin ilmavoimat jokaisessa valtiossa antaa hiukan vähemmän tietoja kuin sillä todellisuudessa on. Ja tässä voisi ehkä ottaa esille ilmavoimien komentajan lausunnon näistä asioista. Hän on 29.10. vuonna 1979 kirjoittanut kirjaan UFOjen arvoitus, hyvin suositeltava teos sinänsä. Näin, ilmavoimilla ei ole saamieni tietojen mukaan yhtään lentäjien tekemää virallista ilmoitusta UFOihin rinnastettavista ilmiöistä, ainakaan 15 viimeisen vuoden ajalta. Ja nyt tämän edellä nähdyn ja kuullun selostuksen pohjalta on pieni ristiriita olemassa kyllä tämä ilmavoimien komentajan ja sitten äskeisen lausunnon kanssa. Tietysti voidaan aina olla hiukan, tai voidaan spekuloida, mikä se UFO sitten on, mutta käsittääkseni ilmavoimilla on aina hiukan enemmän tietoja, mitä se julkisuuteen antaa. Se on aivan totta. MiG-21 BISin suoritusarvoista ei varmastikaan anneta ihan kaikkia tietoja julkisuuteen. Toisaalta kenraaliluutantti Meriö oli epäilemättä ilmavoimien komentajana tuon lausunnon antaessaan. Kuitenkaan se ei ole minusta vähimmässäkään määrin ristiriidassa äskettäin eversti Nikusen esittämän kanssa siitä syystä, että tuskinpa tuo äskeinen Porin verraten heikko havainto todellakaan oikeastaan mitään UFO-seulaa edes läpäisi. Dosentti Heikki Oja on Helsingin yliopiston tähtitieteen tutkijoita. Tohtori Oja, mikä on tähtitieteilijän ja astronomin käsitys UFOista ja UFOsta? Tähtitieteilijöillä ei suinkaan kaikilla ole samaa käsitystä. Toiset tähtitieteilijät uskovat, että on tunnistamattomia ilmiöitä UFOja. Toisten mielestä sellaisia ei ole. Kyllä näyttää siltä, että ainakin raportteja tunnistamattomista ilmiöistä on, mutta jos niitä kaivetaan tarpeeksi syvälle, niin jääkö mitään käteen? Dosentti Oja, minkälaista tavaraa tuolla avaruudessa sitten liikkuu? Taivaalla liikkuu, sanotaan nyt tähden lentoja ensimmäiseksi. Avaruudesta tulevia meteoriitteja, kappaleita, jotka hehkuvat ilmakehässä, palaavat tuhkaksi. Sieltä tulee avaruusromua. Ihminen on lähettänyt sinne jo paljon tavaraa. Niitä palaa aika ajoin takaisin ilmakehään. Ihminen lähettää, täältäkin Suomen naapurista lähtee avaruusraketteja. Ne ovat ehkä viimeisen 15 vuoden aikana aiheuttaneet ehkä eniten, mutta hyvin paljon UFO-ilmoituksia Suomessa. Niissä on tavattoman yllättäviä ilmiöitä, jotka kuitenkin pystytään luonnollisesti selittämään. Sitten ovat kaikki ilmakehän salaperäiset ilmiöt. Puhutaan maanjäristysvaloista, on erikoisia revontulia ja muita valoja. Siis viidenneksi siellä sitten liikkuu jonkinlaisia UFOjakin. Jos liikkuu. Käsittääkseni UFOja on hyvin monenlaisia. Ja tästä johtuu, että yhdellä sanalla ja yhdellä selityksellä ei voida koko tätä aluetta kattaa ollenkaan. Käsittääkseni, jos aivan karkeasti puhutaan, voidaan UFOt jakaa ehkä kahteen pääluokkaan. Ensinnäkin nyt enemmän tai vähemmän fyysisiin kohteisiin.
Ne ovat siis näitä, ei välttämättä mitenkään mystiikkaan liittyviä asioita ollenkaan. Ja tässä voisi esimerkkinä kertoa, että Neuvostoliitossahan tämän vuoden keväällä perustettiin jälleen UFO-komissio tutkimaan asioita, koska siellä oli sattunut muutamia todella konkreettisia UFO-havaintoja. Ja on vaikea kuvitella, että ateistinen valtio lähtisi mystiikan asioita tällä tavalla tutkimaan. Mutta UFOjen kohdalla käsittääkseni voidaan puhua myös mystiikasta, sillä niitä on aivan selvästi myös enemmän tai vähemmän pehmeitä UFOja, tai voidaan ehkä puhua jopa joissakin tapauksissa henkimaailman asioistakin. Joka tapauksessa hyvin moneen UFO-tapaukseen näyttää liittyvän enemmän tai vähemmän parapsykologisia ilmiöitä ja muitakin piirteitä, jotka viittaavat paljon enemmän meille tuntemattomiin yliluonnollisiin asioihin kuin tähän meidän tuntemaamme fyysiseen maailmaan. Siis teidän käsittääksenne, päätoimittaja Kuningas, keskustelua ei tulekaan käydä sillä tasolla, että onko ufoja, vaan kuinka montaa lajia ufoja on. Siis toisin sanoen niitä on sekä fysiikallisia ufoja että henkisiä ufoja, parapsykologisia ufoja. Mitenkä astronomi, tähtitieteilijä määrittelisi ufon? Minkä te hyväksytte ufoksi, dosentti Oja? UFO on määritelmänsä mukaan tunnistamaton lentävä esine, mutta kyllähän näissä UFO-raporteissa puhutaan niistä pienistä vihreistä miehistä, jotka tulevat jostain aluksesta ulos. Kyllä niitäkin ufoiksi voi sanoa, jos sellaisia on ollut. Tähtitieteilijät, kuten lentäjätkin, tarkkailevat ammatikseen taivasta. Onko suomalaiset tähtitieteilijät nähneet vakavasti otettavia ufoja? Tietoni ei ole vakavasti otettavia tullut. Tähtitieteilijät näkevät kyllä outoja valoilmiöitä, mutta niille yleensä löytyy pian selitys. Niistä tulee IFO, tunnistettu lentävä esine. Päätoimittaja Kuningas, mistä teidän mielestänne tulevat nämä fysiikalliset ufot, jotka ovat ainetta ja materiaalia? Siihen minulla ja käsittääkseni kovin monella, ehkä kenellekään toisellakaan ihmisellä ei ole valmista oikeaa vastausta. Voidaan vaan spekuloida asioilla. Eräs mahdollisuus on, ja se on julkisuudessa hyvin paljon tietysti ollut esillä, että ne tulevat ulkoavaruudesta. Tällöinhän tietysti hyvin usein tuodaan esille, että välimatkat ovat niin pitkiä, että tällainen lentotoiminta ei voisi olla mahdollista muista aurinkokunnista, mutta täytyy ottaa huomioon, että se on vain meidän nykyinen käsityksemme asiasta. Kun meidän tekniikkamme on kehittynyt, sanokaamme 1000 vuotta eteenpäin tai ainakin 1 000 000 vuotta eteenpäin, niin uskon, että silloin kyllä nämä välimatkaongelmat on jo voitettu. Päätoimittaja Kuningas, tuo teidän vastauksenne edellyttää siis, että Einsteinin suhteellisuusteoria vielä kerran tulkitaan vääräksi, havaitaan, että valonnopeus ei olekaan suurin saavutettavissa oleva rajanopeus, vaan suurempiakin nopeuksia pystytään saavuttamaan. Tämähän on ainoa mahdollinen selitys tuolle, mitä äsken sanoitte. Mitä te sanoisitte, dosentti Kivinen, sille mahdollisuudelle, että päästäisiin tällaisiin trans-einsteinilaisiin nopeuksiin? Ei kai filosofilla ole mitään kompetenssia sanoa asiasta puolen eikä toiseen. Voi olla, että päästään. Voi olla, että ei päästä. Kenties luonnontieteilijä osaisi sanoa enemmän. Dosentti Oja, mitä te arvelette? Eihän tässä se, että ufoja olisi vierailta planeetoilta tulleen, ei se sitä edellytä, että Einstein vääräksi osoitettaisiin. Kyllä nykyisellä Einsteinin teorialla pystytään hyvin matkustelemaan tähdestä toiseen. Käytännössä tietenkään sitä ei vielä ole tehty. Mikä on lähin planeettakunta, mistä voisi vieraita tulla? Miten pitkä matka sinne on? Lähimmät tähdet ovat noin 4 valovuoden päässä. Sanotaan 10 valovuoden säteellä on jo varmasti useita planeettakuntia. Ja no, nykytekniikalla siihen meni 100 000 tai 1 000 vuosia. Mutta jos otetaan tuo 1 000 000 vuotta eteenpäin, niin ehkä muutamassa 10 vuodessa päästään planeetalta toiselle. Pitkästyttävä matka olisi joka tapauksessa. Kirkkoherra Viro, teillä on kysymys niin, tai mielipide. Sitten on tietysti vielä sellainenkin mahdollisuus, jota on pohdittu ja joka kyllä liittyy mystisiin asioihin. Nimittäin
jos voitaisiin tällainen avaruuslaiva ensin dematerialisoida, siis saattaa ei fyysisesti aineelliseen muotoon nykymielessä, ja sitten voitaisiin ajatuksen nopeudella mennä minne tahansa ja sitten materialisoida se uudelleen. Tällaisista ilmiöistä kyllä puhutaan parapsykologiassa paljon, vaikkei niitä ole minkään lentokoneen yhteyteen saadettu. Niin, näitä parapsykologisia ufoja, niitähän maailmalta löytyy ehkä vielä runsaammin kuin varsinaisesti tällaisia fyysisiä ufoja, joita niitäkin on rekisteröity kymmeniä tuhansia tapauksia, kun otetaan koko maailma huomioon. Tässä yhteydessä tulee mieleeni sellainen tosiseikka, että koko tämän UFO-tutkimuksen ehkä vaikein asia on toisaalta se, että UFOt näyttävät karttavan meitä aivan tietoisesti. Se on oikeastaan kaikille UFO-ilmiöille yhteinen piirre. Mutta sitten toisaalta ihmiset näyttävät myöskin karttavan UFOja siinä mielessä, että kovinkaan monet eivät mielellään kerro tapauksista. Ja se, että ensinnäkään ihmiset eivät tiedä, mihin he voisivat ottaa yhteyttä nähdessään UFO-ilmiön. Eli käytännössä ehkä melkein 99% kaikista UFO-ilmiöistä ja tapahtumista jää meiltä piiloon. Tämä on käsittääkseni vakavin asia. Joka tapauksessa eräs puoli näissä ilmiöissä ovat niin sanotut kontaktikertomukset. Samoissa yhteyksissä usein esiintyy näitä parapsykologisia ilmiöitä, levitaatiota, telepatiaa, selvänäköisyyttä, ihmeparantumisia ja niin edelleen. Kaikki parapsykologiset ilmiöt ovat myös UFO-ilmiöiden yhteydessä tuttuja. Mutta sitten on myöskin saatu jonkinlaisia kontakteja. Ne ovat tietysti yleensä olleet telepaattisia kontakteja näihin olentoihin, humanoideihin, pieniin vihreisiin miehiin, monenlaisia nimityksiä käytetään. Ja tässä tulee mieleen, kun tässä meilläkin on äskettäin olleet vaalit, jossa vihreät voittivat, niin tulee mieleen sellainen ajatus, että pienet vihreät miehet ovat itse asiassa aikoinaan ilmeisesti aloittaneet tämän vihreän linjan, nimittäin samat ajatukset, jotka nyt tavallaan ovat näiden vihreiden aatteiden alla, olivat 50-luvulla jo näissä kontaktikertomuksissa esillä. Ja yksinomaan tämä tekniikka, tällainen äänetön lentotapa ja saasteettomuus, kaikki tällaiset ovat tietysti ihmiskunnan tavoitteena, ja siinä mielessä tavallaan nämä UFO-ilmiöt ovat jollakin tavalla ennakoineet aivan nykyistä käytännön tilannetta. Tohtori Oja, olkaa hyvä, teillä oli käsi ylhäällä. Tässä on koko ajan puhuttu fysikaalisista UFOista, ikään kuin niistä olisi fysikaalisia todisteita. Kaikki UFOt oikeastaan tähän asti ovat parapsykologisia tai ainakin psykologisia siinä mielessä, että niistä ei ole kunnollisia konkreettisia todisteita, ei ole UFOn siipeä saatu. Tässä se nyt on. Ei ole edes sellaista valokuvaa, jota ei voisi väärennykseksi epäillä. Tässä Tapani kuningas todella sanoi, että UFOt karttavat julkisuutta, niin näyttää todella olevan. Voi tietysti olla, että siellä ei ole mitään, mistä voisi saada konkreettista näyttöä. Tohtori Kivinen. Näistä telepaattisista yhteyksistä UFOihin, tai niin sanotuista telepaattisista yhteyksistä, onko sieltä koskaan saatu mitään mielenkiintoista ja oikeaksi osoittautunutta informaatiota, mitä ei muuten tiedettäisi? Että mitä minä olen lukenut Albert Benderia, Three Men in Black, jotain muuta tällaisia, että yleensä ne eivät ole olleet kokijalleen kovin positiivisia. Että se informaatio, mitä sieltä tulee, on yleisluontoista höpötystä, rauhasta ja rakkaudesta tai jotain sellaista, mitä ei ollenkaan voi tarkistaa. Toinen asia näistä niin sanotuista fysikaalisista ufoista, että yksi ryhmä olisivat niin sanoksemme kuun aliset. Ilmakehässä nyt on tämmöisiä ilmiöitä kuin pallosalamat ja jotain muuta. Muuta jotkut olettavat, että eräät ufotapaukset ovat metaanikaasua ja muuta, että kenties tuolla ylemmässä ilmakehässä voisi olla jotakin fysikaalisia ilmiöitä, joita ei vielä tunneta. Niin, kyllä hiukan protestoisin Heikki Ojan lausuntoa, ettei ole minkäänlaisia todisteita. Tässä jo mainitsin aikaisemmin, että Neuvostoliitossa on jälleen
ryhdytty tutkimaan ufoja aivan vakavassa mielessä. Ja tämä tapaus, jonka johdosta sikäläinen UFO-komissio perustettiin ja jonka puheenjohtajana toimii entinen kosmonautti Pavel Popovits. Tapaus sattui Korkissa muistaakseni 27. maaliskuuta vuonna 1983. Siellä lentokentän lähettyvillä tämä tapahtui. Kaksi lennonjohtajaa huomasi ensinnäkin tällaisen tutkakaijun oudosta esineestä ja ottivat radioitsekin, yrittivät ottaa yhteyttä tähän lähestyvään kohteeseen, mutta mitään vastausta ei saatu. Sen jälkeen he jonkin ajan kuluttua jo näkivät paljain silminkin tämän esineen, joka oli sikarin muotoinen. Siinä ei ollut mitään siipiä eikä mitään lentokoneelle tyypillisiä osia ollenkaan. Kuitenkin se oli suunnilleen liikennelentokoneen kokoinen. Sen nopeus oli ainoastaan noin 180-200 kilometriä tunnissa. Ja se lensi noin 1000 metrin korkeudessa. Kaiken kaikkiaan tämä outo esine, se lensi lentokentän yli, mitään yhteyttä siihen ei saatu. Se oli tutkan näkyvissä noin 40 minuuttia. Ja yksinomaan tämä tapaus vakuutti neuvostoliittolaiset asiantuntijat niin paljon, että he panivat pystyyn tämän UFO-komission, koska lukuisia muita vastaavia tapauksia on viime vuosina siellä esiintynyt. Nuo Neuvostoliitosta tulevat ja joihin hyvin usein viitataan, sieltä tulevat tiedot eivät kuitenkaan vaikuta kovin luotettavilta siitä syystä, että kuten tiedetään, Neuvostoliiton viralliseen tiedotuspolitiikkaan ei kuulu edes lento-onnettomuuksista ilmoittaminen ja raportoiminen. Ihmettelen, miksi näin runsaasti informaatiota saadaan sitten ufoista. Joka tapauksessa minusta tuntuu, että tässä ensimmäisessä erässä me kaikki, lentäjät, tiedemiehet ja papit, olemme löytäneet konsensuksen. Hyvät katsojat, jos UFO todella on tunnistamaton lentävä esine, niin niitä on. Miten ne ovat, on jäänyt selvittämättä Yhdysvaltain ilmavoimiltakin. Se julkaisi nimittäin 1969 niin sanottu Condonin raportin, jossa todettiin, että maan ulkoisista aineista ei ole löydetty jälkeäkään, mutta ilmiöt eivät uhkaa Yhdysvaltain turvallisuutta. Yhdysvaltain kansallinen tiedeakatemia asettui tukemaan raporttia. Ennustamista, ihmisen pyrkimystä päästä perille salaperäisestä tulevaisuudesta on harjoitettu kenties kautta ihmisten aikojen. Vaikka tavat ovat muuttuneet, niiden tarkoitus on hankkia salattua tietoa elämän suurten ja pienten kysymysten ratkaisemiseksi. Onko yleensä mahdollista nähdä tulevaisuuteen? Me haastattelimme lokakuun alussa 3 tunnettua suomalaista ennustajaa ja erästä leikkiennustelijaa. Seuraavana viikonvaihteena Keijo Roosbergin oli määrä ajaa Nürburgringin Formula 1 osakilpailu. Miten Keijon tuli käydä tässä kilpailussa? Keke Roosbergille on tämä rata hyvin tuttu ja kuvani nousee, että numero 5:nneksi hän tulee. Valitettavasti en ole seurannut, koska en ymmärrä paljon koko tästä urheilusta. Keke Roosbergin tiedän vain mainoksista, mutta en usko valitettavasti, vaikka toivon sitä, että hän tulee 3 ensimmäisen joukkoon. Mä sanoisin nyt näin, että jos mä nyt hällä katsoisin kortista sitä juttua tällä tavalla, niin kyllä mä tietysti jotain osaisin sanoa, mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että kyllähän ei ainakaan voita sitä. Miten Kekelle käy Nürnburgissa? Kun Keke periaatteessa testaa tätä uutta turboaan, niin hyvin todennäköisesti hän keskeyttää jossain loppukierroksilla. Ja surusanomana voidaan todeta se, että kaiken kaikkiaan 5 autoa
epävirallisten tietojen mukaan ryytyi tuolle ensimmäiselle kierrokselle ja tuossa joukossa on myöskin Keijo Keke Roosberg. Toisena kysyimme, mikä maailmantapahtuma tulee saavuttamaan suurinta kansainvälistä kiinnostusta filmauspäivien lokakuun 4. ja 5. päivän ja tämän nauhoituspäivän marraskuun 13. päivän välisenä aikana. Reagani antaa kovasti itsestään. Ja Reagania myöskin syytetään tässä kuukaudessa, että hän on puolustanut jotakin arvovaltaista politiikkoa ja täällä on sormet peleissä, mafiassa. Ja tämä tällainen tuottaa Reaganille vaikeuksia. Erään tunnetun henkilön kuolema. Näettekö, minkälainen henkilö hän on, missä asemassa? Hän on mieshenkilö korkeassa asemassa, mutta en voi nimeä sanoa, koska en yleensä puhu kuolemasta. Mutta näin erään henkilön ja ristin hänen edessään. Tämä ohjelma nauhoitetaan marraskuun 13. päivänä. Tänään on torstai lokakuun 4. Minkälainen maailmantapahtuma tänä väliaikana saa osakseen eniten julkista huomiota? Pystyttekö näkemään sen? En pysty. Toi nyt meni aivan jotenkin. Mä en nyt ensikäinen kun käsitä, mitä toi kysymys oikein tahtoi sanoa. Minkälainen maailmantapahtuma tänä väliaikana saa osakseen eniten julkista huomiota lehdistössä? Mahdollisuuksia on tietysti hurjan monia, mutta veikkaisin, että lentokonekaappaus, jossa joku huomattava valtiollinen johtaja on mukana, voisi olla se. Se voi olla esimerkiksi jonkun arabimaan tai sanokaamme vaikka espanjalainen kone. Merkittävin uutinen oli kiistämättä Intian pääministerin Indira Gandhin murha. Leikkiennustelija Sumu selviytyi kohtalaisesti. Saudi-arabialainen liikennekone kaapattiin, mutta se vapautettiin verraten pian, eikä tietoja mukana olleesta valtion päämiehestä tullut julkisuuteen. Ainakaan Idi Amin, jonka tiedetään asuvan Saudi-Arabiassa, ei tiettävästi lentokoneessa ollut. Toimittaja Oskar Reponen on paljon tutkinut ja kirjoittanut mystisistä ilmiöistä, erikoisesti ennustuksista. Kuka ennusti mielestänne parhaiten, toimittaja Reponen? Siihen on oikeastaan aika vaikeaa vastata, kumpikaan ei ennustanut suoraan nappiin. Ja en minä kovin suurta plussaa antaisi kummallekaan. Valtiotieteen maisteri Ilkka Sumu, te näytätte olevan kohtalaisen hyvä ennustaja. Te ennustelitte meille tuon saudi-arabialaisen liikennekoneen kaappauksen. Miten te saitte näin hyvät tulokset? Ennustaminenhan on tietysti vaikeata ja tulevaisuuden ennustaminen erityisen vaikeata, mutta aina tietynlaisilla todennäköisyyksillä voi pelata, jos seuraa yhteiskunnallisia tapahtumia tai maailmanpolitiikkaa edes sen verran kuin minä teen, niin kaikenlaista kykenee ennustamaan. Se joskus osuu paremmin oikeaan ja joskus huonommin, mutta kaikenlaiset ennusmerkit maailmassa ovat yleensä näkyvissä. Ja on monenlaisia asioita, joita, jos niitä yhdistelee, niin ne voivat vaikuttaa. Sanotaan, on tutkimustietoa siitä, että auringonpilkkujen runsaus tai vähyys aiheuttaa maailmassa erilaista toiminnallisuutta. Maailma pyörii niin kuin vilkkaammin tai vähemmän vilkkaasti. Ja
tunnettu tosiasiahan on myös se, että jotkut ihmiset kokee täyskuun aikana sitä ja tätä. Jos kaikkia tällaisia yhdistelee, niin kyllähän sitä pääsee aika hyvin ennusteluihin. Ja maailmanpolitiikassa tietysti, sanotaan nyt esimerkiksi tämä uutinen Indira Gandhi, niin oli hyvin todennäköistä sen jälkeen, kun hän pani sotilaansa karkottamaan sinne temppeliin linnoittautuneet äärisikit, niin että jotain tulee tapahtumaan ennemmin tai myöhemmin. Ja lukuisista murhayrityksistä tietysti, kun niitä on oikein ryväksenä esiintyy, niin silloin todennäköisyys sille, että joku niistä onnistuu, on paljon suurempi kuin tuommoisena normaalina aikana. Toimittaja Reponen, oliko Tamara Maunonen teidän mielestänne, niin kuin sanotaan, jäljillä, kun hän ennusti valtion päämiehen kuolla? Niin, kyllä jonkun verran oli jäljillä siinä, mutta se loppu ei mennyt täysin oikein. Ja enkä minä nyt suoraan sanon sitä ihmettelekään, sillä nämä ennustajien ennustukset ja selvänäyt, niin ne ovat yleensä niin unenomaisia ja epämääräisiä. Ja ne on lisäksi tulkittava selväkielellä. Tämä ennustaja ei yleensä näe niitä kuin ainoastaan vertauskuvina. Että voi sanoa, että kukaan ennustaja ei varmuudella voi tietää, puhuko hän mahdollisesti mielikuvituksensa avulla tai selvänäön telepatian tai mahdollisesti jonkun näistä sekamuodon avulla tai sitten puhuko hän menneisyydestä, nykyisyydestä tai tulevaisuudesta. Tämän on Aino Kassinen muun muassa meidän legendaarinen edustajamme minulle sanonut, että selvänäkijä ei vuoron varmasti voi koskaan tietää, puhuko hän menneisyydestä tai tulevaisuudesta. Ja hyvin harvoin hän onnistuu esimerkiksi paikan suhteen ja ajan suhteen, vaikka muuten yleensäkin onnistui erittäin hyvin. Dosentti Kivinen. Tarkkaan ottaen tietysti Indira Gandhi ei ollut valtion päämies, koska Intiassa valtion päämies on presidentti. Kirkkoherra Viro, mitä te sanotte siitä, että tämä meidän kriitikkomme, harrastelija, ennustelija, maisteri Ilkka Sumu, onnistui vähintään yhtä hyvin kuin kolme ammattiennustajaa? Minusta ne näkökohdat, jotka hän siinä otti huomioon, olivat fiksua työtä. Mutta kuka sen tietää, vaikka hän ei olekaan ammattiennustaja, mutta hänellä voisi silti olla myöskin psyykkisen näkemisen lahjaa. En minä mene sanomaan sitä, mutta minä vain kysyn, eikö teillä ole mitään siihen viittaavia kokemuksia? No ei todellakaan ole, mutta olen aika paljon lukenut esimerkiksi antropologista kirjallisuutta ja voin todeta, että yleensä kulttuurihistoriallinen tutkimus ja nimenomaan tämmöinen etninen tutkimus antaa hyvän pohjan sille väitteelleni, että tämmöiset ammattiennustajatkin ikään kuin käsittelevät aivoissaan niitä asioita, jotka ovat ajankohtaisia ja näkevät sitten näkyjä tai unia tai valveunia ja sitten muut ihmiset, jotka eivät osaa pukea sitä sanoikseen tai eivät ole tällä tavalla niin kuin kaikkia huomioita tekeviä, niin pitävät näitä sitten ennusteina kolmas tai mystisinä asioina. Niin, nythän on vielä siis esimerkiksi sellainen ajatus, jota jotkut pitävät ilmeisenä, että oikeastaan koko olemassaolo on majailemassa jokaisenkin ihmisen tajunnassa. Kuka sen sitten osaa siitä purkaa ulos, voihan olla, että asiantuntemus, mittava ja monipuolinen asiantuntemus on eräs sellainen tekijä, mutta toisaalta myöskin psyykkinen herkkyys on varmasti hyvin merkittävä tekijä. Tietenkin, mutta ainahan on selvä juttu, että meissä on kaikki se informaatio hyvin pienellä osalla tietysti siitä ensimmäisestä ihmisen geenistä. Siis mehän olemme hyvin pitkällä tähtäyksellä kaikki toisillemme sukua ja meidän DNA-informaatiossa on kaikenlaista tietoa, joka periytyy, joka on sitä kuolemattomuutta ja jonka tietomerkitystä tietenkin hyvin suuressa määrin maailmassa myös tutkitaan. Kolmas kokeemme olikin jo huomattavan vaikea. Meillä oli 6 kirjekuorta, kukin sinetöity kirkkoherran Viron ja minun nimikirjoituksillamme. Pyysimme ennustaja Raatikaista.
valitsemaan kuorista jonkun ja kertomaan, kenen valokuva kuoresta tänään nousee. Kaikki nämä henkilöt ovat eläviä, joko kotimaisia tai ulkomaisia julkisuuden henkilöitä, sellaisia, jotka ovat kaikkien tunnettavissa, kuten prinsessa Diana tai kuningatar Silvia esimerkiksi. Sama koe toistettiin kaikille näille kolmelle ammattiennustajalle ja meidän leluennustajallemme maisteri Sumulle. Kukaan tässä huoneessa ei vielä tänäänkään tiedä edes, keiden kuvia täällä kuorissa on. Nämä on varustettu sineteillä, joten näitä ei voi enää avata. Minä annan nämä kirjekuoret nyt ne teille ja pyydän, että sekoitatte ne huolellisesti. Ja sen jälkeen annatte yksi kerrallaan ne minulle ja minä varustan ne aakkosten ensimmäisin kirjaimin A-sta F-ään. Saanko yhden kerrallaan? Tämä on kirjain A. Seuraava on kirjain B. Sitten tulee C. D tietystikin. E niin kuin Echo. Ja viimeksi F niin kuin Fox. Ja nyt minä annan nämä teille takaisin. Ja pyydän, että keskittymällä niihin kirjekuoriin. Yksitellen, miten haluatte. Mietitte, mikä niistä kirjekuorista arvotaan nauhoitustilaisuudessa 13. marraskuuta. Ja mitä sieltä kirjekuoresta löytyy, kenen julkisuuden henkilön valokuva sieltä löytyy. Nykyisen elävän, kotimaisen tai ulkomaisen. Voisin etsiä maamme presidentti Koivistoa. Tämä presidentti Koivisto. Se tasavallan presidentti tohtori Mauno Koivisto. Kyllä. Mikä niistä kuudesta kirjekuoresta nousee siinä arvonnassa? Ja kenen valokuva siellä sisällä mahtaisi olla? Tähän olisi myöskin eräs toinen henkilö paljon parempi, koska en ole harrastanut psykometriaa, mutta minun mielestäni se nousee tämä. Se on kirjain E. Ja kenen kuvan arvelette sieltä löytyvän? Kuoresta E. Tulee kaksi henkilöä. Valitettavasti toinen on Kyllikki Virolainen. Ja toinen tulee myöskin, ja se olisi Koivisto. Et kaksi tulee, että mä en tiedä, että, mutta nämä kaksi nimeä tuli heti, kun mä koskin tuohon kirjekuoreen.
mutta psykometria on myöskin minulle sikäli vieras ala, että mä en ole koskaan sitä harjoittanut. En pysty. Meillä on tässä 6 kirjekuorta kaiken kaikkiaan, jotka ovat kirjaimin merkitty A:sta F:ään. Ne on kaikki sinetöity ja sinetit varmistettu minun ja kirkkoherran Voitto Viron nimikirjoituksella. Jokainen näistä kuorista sisältää valokuvan jostakin tänään tai nykyisin elävästä henkilöstä, joko koti- tai ulkomaisesta. Teidän tulisi tunnustelemalla näitä kuoria arvioida, mikä näistä kuorista nauhoitustilaisuudessa arvalla valitaan ja kenen kuva täältä kirjekuoresta tulee. Olkaa hyvä. Niin tämähän on ihan arpapeliä. Todennäköisyys 1/6, että se on tämä. Ja ketä täällä on tunnettuja henkilöitä, on tuhansia. Tässä voi olla esimerkiksi nyt ja mahdollisesti seuraavallakin kaudella USA:n presidenttinä oleva Ronald Reagan, tai tässä voi olla Mauno Koivisto. Mä veikkaan, että tässä on Margaret Thatcher. Minä pyydän nyt teitä, kirkkoherra Voitto Viro, merkitsemään näihin kuoriin tänne selkäpuolelle mielivaltaisessa järjestyksessä numerot 1-6. Tuohon seutuun suunnilleen. Siihen seutuun suunnilleen, ja silloin minä saan niistä kauniin korttipakan. Siihen menee 2. Ehkä tulette tänne, niin saamme kenties kamerallekin näkyviin tämän. Tähän näin. Mikrofonijohtoa varoen. Ja tuohon kuoreen tulee, se meni 1. Seuraavaan kuoreen 4, hyvä. 3, siitä jäi 1 välistä pois. Tuossa jäi tyhjäksi, menköön siihen joku numero 5. Ja niinpä tämän kuoren numeroksi jää 6 tietenkin. Näin randomisointi on tapahtunut. 2. 1, 4, 5, 3 ja 6. Tämä oli helppo tehtävä minulle, paljon helpompi kuin hänen tehtävänsä, joka on arvannut. Ehkä te, kirkkoherra Virra, pidätte nyt ne kuoret kädessänne. Onko ylimmäinen saksien haltija paikalla? Paikalla. Hyvä. Minä annan teille tästä, toimittaja Reponen, nopan. Olkaa hyvä ja tarkistakaa, että se on hyvä noppa. Lainmukaisesti leimattu, tasapainoinen, oli verraten arvokaskin. Ja nyt minä pyydän teitä heittämään tässä lattialla 1 silmäluvun tällä nopalla. Älkää heittäkö hukkaan noppaa. 6. Nousee kuori numero 6. Kirkkoherra Viro, näyttäkää kameralla kuori numero 6. Mutta eikö arvuteta sitä niin, että se jää viimeiseksi? Ei. No niin. Avataan nyt se. Avataan nyt. Dosentti Kivinen avaa taitavasti sen, niin kuin monta rakkauskirjettä saaneen miehen tuleekin. Ja sieltä nousee kuva. Ken on hän? Margaret Thatcher, ja hänen kirjaimensa on D. Ja kuori oli 6. Olkaa hyvä ja laittakaa se sinne ensimmäiseksi. Kuori 6, Margaret Thatcher ja kirjain D. Ja sen jälkeen reippaasti kaikki muutkin kuoret auki ja sinne galleriaan. Ken on hän? Valkama. Ei sisälly tuttava piiriin. Ritva Valkama. Ritva Valkama. Rouva Palon äiti. Rouva Palo. Rouva Palo. Rouva Palo. Juice Leskinen, vai kuinka? Kukapa muun kuin arkkipiispa Mikko Juva. Onko tämä Ilkka Suominen? Ei vaan. Heikki Haavisto. Brigitte Bardot. Kukapa muu kuin hän. B-kuori ja 5. Raatikainen ennusti Koivistoa. Tamara Maunonen joko Koivistoa tai Sorsaa. Hän ei ollut täysin varma. Rouva Lind oli jo luopunut tässä vaiheessa leikistä. Ja nyt on
Kyllä valitettavasti, tai en minä tiedä pitääkö minun sitä valittaa, mutta ainoa henkilö, joka mainitsi edes oikean nimen, on jälleen maisteri Sumu. Täällä on nimittäin Margaret Thatcher. Ja nyt hyvät katsojat, varmaankin sanotte, että järjestetty juttu ja niin, minustakin tuntuu itsestäni hieman. Mutta kirkkoherra Viro, mitä te sanotte kirkon miehenä? Teimmekö me fuskua? Emme tehneet, sanon sen sekä kirkon miehenä että munamiehenä. Niin. Emme tehneet fuskua, kaikki oli se sinetöity, eikä meillä ollut aavistustakaan siitä, keitä siellä olisi. Kyllä tämä täysin rehellinen peli oli. Nyt on, pitää katsoa vielä, että se oli kuori numero D. Mitä kuorta näytit? Sitä en muista. Nyt näyttää siltä todellakin, että henget tänään täällä Suomenlinnan planetaariossa leikkivät meidän kanssa. Vai mitä, toimittaja Reponen? Niin, mä en tiedä, mitä tällä leikkimisellä tarkoitetaan, mutta mä niin kuin aikaisemmin jo sanoin, niin tämä selvä näkö ja ennustaminen, niin se on niin mystistä, jos nyt käytetään tämmöistä sanaa, koska se on illan teemakin puuhaa, että siinä jo henkilö useimmat melkein erehtyvät, hyvätkin ennustajat, ja silloin kun heillä on huono päivänsä. Sanotaan Gene Dixonkin, tämä amerikkalainen selvänäkijä, joka ennusti muun muassa John F. Kennedyn ja Martin Luther Kingin ja Robert Kennedyn kuolemat, niin hän ei taas sitten joinakin päivinä tiennyt yhtään mitään mistään. Että tämä on kerta kaikkiaan niin mystistä, jos nyt otetaan nämä pari esimerkkiä. Että en minä nyt katsoisi, että henget leikkivät, vaan tapahtuu jonkunnäköinen suurten lukujen laki vaan. Mitä te sanoisitte, kirkkoherra Viro, tästä tuloksesta, jossa ehkä taikuri itsekin on hämmästynyt? Niin, kyllä tämä oli aika hämmästyttävä. Siis jo pelkästään arvauksena, jos teillä ei tosiaankaan ole psyykkistä lahjaa, jota kaikki ihmiset eivät kyllä tiedä. En menisi sanomaan, etteikö teillä kuitenkin sitä vähän olisi. Hiukkasen noin vaikuttaisi siltä silmien perusteella, mutta en mene sen kummemmin sanomaan. Mutta tämä koe oli järjestetty erittäin vaikeana. Tämän oli tarkoitus olla vaikea. Se oli järjestetty erittäin vaikeana ja sitä paitsi se oli järjestetty sellaisena, joka ei vaikuta siis jollakin tavalla ihmisen tunne-elämään. Minä arvelisin, että voisi olla mahdollista, että tunteisiin ja ehkäpä koko ihmiskunnankin, mutta sen näkijän tunteisiin syvästi vaikuttava asia on sellainen, joka hänen on helpompi todeta kuin sellainen, joka on jokseenkin yhdentekevä, niin kuin tavallaan on yhdentekevä, kenen kuva sieltä nousee. Mutta en mene sanomaan, onko tämä millään tavalla perusteltu. Dosentti Kivinen, minkälaisia mielipiteitä tämä tulos teissä herättää? Jos ennustaminen on kovin mystistä puuhaa, ennustajilla on hyviä päiviä ja huonoja päiviä, niin kuinka paljon on sitten semmoisia ennustajia, jotka saavat parempia kuin mitä saataisiin aivan tuottamalla ennustuksia sattumanvaraisesti tietokoneilla? Maisteri Sumu, mikä on teidän kannanottonne siitä? Onko teillä kuitenkin ehkä piileviä henkisiä ennalta ja selvän näkemisen kykyjä? No, sen mä kyllä voin sanoa tietysti, että piileviä kykyjä on varmasti. Ja se taas perustuu täysin siihen, että uskon tieteelliseen selitykseen. Eli toisin sanoen ihmisen aivot, kaikkien meidän ihmisten aivot, ovat paljon niin kuin monimutkaisemmat kuin tiede toistaiseksi tuntee. Ja on huomattavia esimerkkejä, siis todella lääketieteen tutkimusesimerkkejä, että ihmiset, joiden aivosolukosta on varsin suuri osa tuhoutunut, tietyllä tavalla harjaantumalla omaavat kuitenkin huomattavia kykyjä, jopa ovat saavuttaneet huomattavia tieteellisiä saavutuksia. Eli toisin sanoen, ihminen kykenee aivosolukon vaurioiduttua jossain halvauksessa esimerkiksi ottamaan käyttöön sitä harmaata massaa, joka on ollut lepotilassa. Toisin sanoen, minä luotan tieteeseen ja se
että jos väitetään, että ihmisellä on jotain piileviä psyykkisiä tai muita kykyjä, perustuu minusta lähinnä siihen, että joku on lahjakkaampi ja joku toinen on ahkerampi ja korvaa sen puuttuvan lahjakkuudensa sillä sitten, että esimerkiksi opiskelee ja lukee, niin kuin herra Paasikivi eläkkeellä ollessaan teki kaikkein huomattavimmat valtiolliset työnsä. Näistä dokumentoiduista tapauksista minäkin otin mukaan tässä yhden kirjan. Tämä on Andrew McKenzie. Hän on Tuntemattomuuden rintamat. Joo, hän on Frontiers of the Unknown. Hän on Uudesta-Seelannista syntyisin, asuu nykyään Lontoossa. Hänen vaimonsa on suomalainen. Hän on Englannin psyykkisen tutkimusseuran hallituksen jäsen. Hän kirjoittaa yleensä varsin järkeviä ja hyvin dokumentoituja kirjoja. Tässä on muutamia tulevaisuutta koskevia ennustuksia, joissa on jonkin verran etukäteen annettua dokumentaatiota. Tässä on muun muassa yksi luku tuosta Aberfanin kaivosonnettomuudesta, joka sattui Walesissa 60-luvun lopulla. Tukeeko se teidän mielestänne sitä, että ihmisillä on kyky nähdä asioita etukäteen? En tiedä, onko heillä kyky nähdä asioita etukäteen, mutta sanokaamme, heillä on joitakin kokemuksia, jotka he tulkitsevat, kuin he olisivat nähneet jotakin etukäteen. Ja eräät niistä ovat käyneet toteen. Reponen, niin mä jatkasin tuosta Aberfanin onnettomuudesta. Siinähän todettiin 60 henkilöä, jotka olivat tavalla tai toisella siis nähneet tuota huutavia lapsia ja itkeviä lapsia palaavan talon koulurakennuksen. Siinähän siis hiilikaivos sortui koulurakennuksen päälle. Ja näistä 60 seulottiin hyvin tarkasti sitten 24 jäi jäljelle, jotka saattoivat siis vähintään kahden todistajan läsnä ollessa sitten todistaa kertoneensa tämän ennen kuin tämä hiilikaivos sortuisi. Maisteri Sumu. En epäile tätä yhtään, mutta tämä asia muuttuu paljon ongelmallisemmaksi sen jälkeen, kun tiedämme, että maailmalla tutkitaan muun muassa maanjäristyksiä. Ja tämän tapainen onnettomuushan on hyvä esimerkki siitä, että sen voi esimerkiksi linnut tai jyrsijät aistia hyvin paljon aikaisemmin. Kiinalaiset esimerkiksi tutkii maanjäristysten syntymistä ja korrelaatiota on siihen, että seismisillä mittauksilla saadaan sitten samantapaisia tuloksia monta päivää, viikkoja etukäteen, koska maankuoressa tapahtuu hitaasti muutoksia, jotka jotkut havaitsevat, niin kuin esimerkiksi jyrsijät tai linnut tai jotkut hyönteiset. Ja jotkut ihmiset voivat alitajuisesti panna merkille esimerkiksi lintujen käyttäytymisessä muutoksia, jolloin he voivat viikkoa tai 16 päivää aikaisemmin sanoa, että lähiaikoina tapahtuu jotain katastrofeja tällä alueella. Dosentti Kivinen. Kohdalta minä en ollenkaan tätä epäile, mutta tässä oli kysymyksessä hiilikasan. Aivan, mutta se oli tavattoman iso kasa. Se oli tavattoman iso kasa, mutta monet ihmiset, jotka näitä unia näkivät, niin he eivät asuneet ollenkaan siellä päin. Mutta toinen mielenkiintoinen kysymys olisi tietysti se, että luultavasti hyvin monet ihmiset joka yö näkevät unia erilaisista katastrofeista, ja sitten silloin tällöin sattuu katastrofeja, jotka vastaavat eräitä unia, että olisi kiintoisaa koettaa selvittää, kuinka paljon ihmiset yleensä näkevät tällaisia katastrofiunia. Toimittaja Reponen, teillä oli. Minä kertoisin vielä erään ulkolaisen esimerkki, se oli 1966, kun englantilainen ilmalaiva R-101 murskaantui Pohjois-Ranskassa. Ja sillä oli tarkoituksena suorittaa neitsytlento Intiaan. Ja jo 6 vuotta ennen tätä neitsytlentoa, niin tämä Sir Sefton Brancker, joka oli Englannin ilmailuhallinnon johtaja ja tämän rakennustyön johtaja myöskin. Hän kävi astrologilla, joka näki hänelle 6 vuoden päähän tulevaisuuden kohtalaisena, mutta sen jälkeen ei yhtään mitään. Sitten vuonna 1926 erittäin tunnettu ennustaja Aileen Garrett näki ilmalaivan leijuvan ilmassa ja sitten murskautuvan. 28 toistui samaa ja 29 toistui edelleen samaa, mutta entistä pelottavampana ja lähempänä ennustajat. Tai yleensä ollaan sitä mieltä, että mitä lähempänä suuri katastrofi on, sitä selvemmin se näkyy.
Ja vielä 3 kuukautta ennen tämä Sir Brancker oli eräillä suurilla juhlatilaisuuksissa ja siellä oli siis 10 ihmisiä, jotka kuulivat. Hän suututti erään siellä olleen selvänäkijän Woodruffin, joka sanoi, että palas sinä helvetin liekeessä ja siellä sinä palatkin tasan 3 kuukauden kuluttua. Ja kaikille näille ennustajille on paljon todistajia. Ja tämä ilmalaiva putosi tasan 3 kuukauden kuluttua ja siellä kuoli hirvittävästi ihmisiä. Kuinka paljon kuitenkin näissä ennustuksissa on tuollaista ilmiötä, että jos minä nyt ennustaisin, että tuosta planetaarioon tulevasta johtavasta ovesta astuu minuutin kuluttua sisään merisotakoulun johtaja kommodori Rantanen. Kaikki sanoisivat, jos hän minuutin kuluttua sattuisi sitä tulemaan, että olipas jylhä hyvä ennustaja, jos häntä ei 40 sekunnin kuluessa kuulu, niin kukaan tuskin enää huomenna muistaa, että minä olen kommodori Rantasen ilmestymistä tänne ennustanutkaan. Voiko toimittaja Reponen tässä kirjallisuustiedoissa olla tätä ilmiötä, onnistuneiden muistamista, epäonnistuneiden unohtamista? Voitteko te vastata tähän, sitten on Kivisen vuoro? Kyllä, se on ihan mahdollista. Kommodori Rantasen aika on nyt loppunut. Hän ei ilmestynyt ennustamaani aikaan. Dosentti Kivinen. Tästä ilmiöstä, että epäonnistuneet ennustukset unohdetaan ja onnistuneet muistetaan, siitä jo kyllä antiikissa eräät henkilöt, eräät skeptikot kirjoittivat. Se on siis vanhastaan tunnettu asia. Muistaakseni esimerkiksi Kikero. Kirkkoherra Viro. Niinhän sitä väitetään, että lääkärinkin pitää sanoa, kun äiti kysyy, että kumman hän saa, pojan vai tytön, niin se sanoo, että te saatte pojan. Jos hän saa tytön, niin ei sitä kukaan sitten enää muista, mutta jos hän saa pojan, niin lääkäri on suuremmoinen ennustaja. Mutta niin minä mainitsen pari asiaa. Edellinen on kyllä niin vanhaa antiikkia, että en ole pystynyt sitä tarkistamaan, onko se historiallinen. Se on nimittäin Kreikan ensimmäisen suuren draamakirjoittajan Aiskyloksen elämästä, joka eli 500-luvun puolivälistä 400-luvun puoliväliin suurin piirtein ennen Kristusta. Hänellä oli kyllä tähdet, tämä on siis tavallaan astrologiaa, niin tähdistä ennustettu päivä, jolloin hän kuolee ja jolloin joku esine ilmasta putoaa hänen päähänsä. Ja sitten sinä päivänä hän meni autiomaahan, jotta ei pääsisi mikään putoamaan, mutta oli sitten joku petolintu, jolla oli kynsissänsä kilpikonna ja se luuli Aiskyloksen kaljua päätä kiveksi, kun se halusi nimittäin murtaa sen kilpikonnan kuoret sillä tavalla, että se pudottaa sen kiven päälle, ja kävikin niin, että Aiskyloksen pääkuori rikkui silloin, mutta kilpikonna säästyi hengissä. Tämä siis ei ole minulla todistettavissa nyt, mutta Kivinen halusi tähän repliikin. Niin. Yksi seikka, että Aiskyloksen aikana tuskin vielä tähdistä ennustamista Ateenassa kovin paljon harrastettiin. Jaa, niin, voi olla. En minä mene sanomaan. Tämä on myöskin siinä samassa Justin Glassin kirjassa, jossa ei ole sanottu lähdettä. Minä mainitsen tässä muutamia sellaisia profetian mahdollisuuden selitysyrityksiä, jotka ovat nyt tulleet mieleeni. Ensiksikin tietenkin väärät tulkinnat, esimerkiksi Raamatun profetioiden osalta, joita on erittäin paljon, niin siinä on tulkintavaikeuksia, siinä on helposti vaara väärin tulkintoihin. Toiseksi arvaukset, kolmanneksi sellaiset tiedostamattomat premissit, ennakolta olemassa olevat tekijät, jotka vaikuttavat tulevaisuuteen, ja herkkä ihminen sitten tajuaisi nämä, ja sitä voidaan ehkä jossakin määrin olisi voitu esimerkiksi Titanikin haaksirikon yhteydestä on suoritettu aika mittava tutkimus siitä, kuinka monet ihmiset eivät menneekään, kun he ennakolta pelkäsivät ja tiesivät odottaa sitä, että tulisi haaksirikko ja muuta sellaista. Ei ollut oikeastaan mitään premissiä vielä olemasta siitä, että olisi se jäävuori tullut siihen. Muuten tietysti on ison laivan kohdalta semmoisia vaikeuksia. Sitten jokin tämmöinen selittämätön herkkyys, ja sitten viidentenä sanon ajan problematiikan. Eräs arvio on se, että aika on vain meidän rajallinen tapaamme tajuta, että todellisuudessa kaikki olisi ja on yhä olemassa menneisyys,
nykyisyys ja tulevaisuus. Ilkka Sumu. Tämä ennustaminen ja ennalta tietäminen ja tietäjän myytti, niin sehän on hyvin vanha. Se on 40 tai jotain moista 1000 vuotta sisältynyt ihmisten kulttuuriin. Ja tähän tietämiseen, muita enemmän tietämiseen sisältyy aina tietenkin valtaa ja sitä on käytetty hyväksi. Ja se on myös taloudellisesti edullista. Meillähän on äskeisiltä ajoilta hyvä esimerkki tämä Carlos Castaneda, joka sosiologina ja antropologina lähti kirjailijaksi. Hyvin pitkän aikaa todettiin, tai luultiin, että hän raportoi todellista tutkimustietoa tai tutkimuksensa tuloksia. Kirja on levinnyt hyvin suurina painoksina maailmalla. Tämä matka Ixtlandiin ja sen sitten jatko-osat, jossa on tämmöistä noidan voimapiiriä ja niin edelleen. Tässä on ideana tutkia intiaanikulttuuriin sisältyviä mystisiä voimia. Ja aikaa myöten sitten todettiin, että tämähän on pelkkä kuvitelma tai fiktio, taitavasti laadittu, tieteellisiä tosiasioita jossain määrin mukaan sirotellen, mutta kuitenkin siis romaani. Ne on hyvin ja tämmöiset bisnekset menee maailmalla erittäin hyvin. Ne on hyvin omalaatuisia kirjoja, niissä on myöskin tietynlaista viehättävyyttä. Mutta meillä on esimerkiksi sitten avaruuden tutkimusta, fyysikko Fyodor Capra, saksalainen, on tutkinut fysiikan ja taon välisiä suhteita, ja hänen uusimmassa kirjassaan tämmöistä käännekohtia, hyvin mielenkiintoisia yhteyksiä, mutta säilyttää tieteellisen mielenlaatunsa. Sitten tiedetoimintat Play Fire tai Play Fair ja Hill ovat salattua avaruutta tutkineet ja käy ilmi jälleen tällaisia selittämättömiä asioita, mutta joita selitettäessä ja tutkittaessa löytyy ainakin suuri epäilys siitä, että kyseessä on hyvinkin yksinkertaiset tieteelliset tosiasiat. Jo nimi Play Fair viittaa pienoiseen jekkuun. Se ei muuten ole, kyllä on noin Kai Lion Play Fair, scientist-toimittaja. Minä kertoisin vielä yhden ulkolaisen esimerkin hyvin lyhyesti. Vuonna 1956 eräs selvänäkijä Chuck Swimmer kirjoitti ylös poliisien ja virkailijoiden läsnä ollessa, mitkä tulokset ovat presidentin vaalissa 1956. Hän ennusti, että Los Angelesin vaalipiirissä Dwight D. Eisenhower sai 1,218,462 ääntä, Kaliforniassa 2,875,637 ja koko Yhdysvalloissa 33,974,241. Hän kirjoitti myös $4,200 sekin, jonka hän erehtyessään olisi antanut erään hyväntekeväisyysjärjestön palvelukseen. Tämä paperi lukittiin messinkilaatikkoon, sitten puulaatikkoon, sen jälkeen poliisin kassakaappiin ja sitä vartioitiin hyvin ankarasti. Ja tulos oli täsmälleen 100-prosenttisesti oikea, millähän tätä ei oikein arvauksella voi selittää. Kivinen. Maisteri Sumun esimerkki osoitti, että esimerkiksi seuraamme maailmassa olevia trendejä, niin silloin tällöin osumme ennustuksissamme aika oikeaan. Filosofi Sidi.